Tässä on Paavo. Paavo on tavallinen keski-ikäinen suomalainen mies. Paavo syö mieluiten hampurilaisia ja toisinaan hän valitsee kasvispitsan, jos hänen mielensä tekee jotakin terveellisempää. Paavo työskentelee erään toimiston ylimmässä kerroksessa. Tänään, kuten kaikkina muinakin päivinä, hän painaa hissin nappulaa ja aikoo mennä hissillä ylimpään kerrokseen. Tänä aamuna tapahtuu kuitenkin jotakin todella poikkeuksellista. Hissi on nimittäin tupaten täynnä. Paavo ei mitenkään mahdu hissin sisälle, sillä sinne mahtuvat edes hädintuskin jo siellä olevat ihmiset. Paavo ei tiedä mitä tehdä. Ehkä hän ei voi mennä tänään töihin ollenkaan. Sitten hän keksii, että hissin lisäksi talossa täytyy jossain olla portaat. Paavo ei ole ikinä käynyt työpaikkansa portaissa, sillä miksi valita portaat, jos on olemassa mukava hissi, hän ajattelee. Paavo löytää kuin löytääkin portaat. Ne näyttävät aika epäilyttäviltä ja varsinkin erittäin korkeilta. Nehän jatkuvat loputtomiin. Paavo katsoo ylöspäin eikä ole varma, vaaditaanko portaiden nousemiseen huippu-urheilijan kuntoa. Paavo muistelee viimeksi kuntoileensa 3 vuotta sitten. Mitenköhän hän selviää tästä? Paavo päättää kuitenkin yrittää. Hän selvittää ensimmäisen porrasaskelman. Seuraavat askelmat sujuvatkin sitten jo helpommin. Itse asiassa paljon helpommin. Paavolle alkaa avautua portaissa ihan uusi maailma. Paavo tapaa portaissa ihmisiä, joita hän ei ole koskaan aiemmin nähnyt. Portaikossa tulee vastaan villieläimiä. Onpa siellä pitkäkaulainen kirahvi ja kauniisti visertävä lintukin. Ihmiset nauttivat mehubaarissa virkistäviä juomia. Joku laskettelee vastaan. Portaissa tapahtuu kaikkea mielenkiintoista ja jännää. Paavo panee merkille, että portaissa kaikki ihmiset ovat iloisia ja hymyilevät toisilleen. Paavokin alkaa hymyillä. Eräs ystävällinen vastaantulija tarjoaa Paavolle hampurilaista. Mutta Paavosta alkaa tuntua, että hänen koko elämäntapansa ja elämän asenteensa ovat muuttumassa. Paavo puhkuu intoa. Paavo tuntee olevansa elämänsä kunnossa. Parhaassa sitten lukiovuosien. Tässä hän jaksaisi vaikka mitä. Ja vielä yksi askel. Hoplaa! Ja näin Paavo selvitti portaat hienosti ylös. Samalla kun Paavo otti ensimmäisen askeleen portaissa, otti hän myös aimo askeleen hyvinvointinsa eteen. Eikä uusi mielenkiintoinen porrasmaailma jäänyt ainoaksi uudeksi asiaksi Paavon maailmaan.